Tällä videolla opastetaan OpenMetsä-wikitilin linkittäminen Google-tiliin sekä Google-dokumentin upottaminen OpenMetsään. Huomioithan, että ennen kuin voit linkittää Google-tiliäsi OpenMetsään, sinulla tulee olla sekä tunnukset OpenMetsään että Google-tili. Linkittäminen onnistuu menemällä OpenMetsään kohtaan työkalut, toimintosivut, link accounts, tai suoraan tähän osoitteeseen, joka löytyy myös videon alapuolelta. OpenMetsä vaatii sinua kirjautumaan OpenMetsän tunnuksella, jonka jälkeen voit klikata link Google to Wiki account. Valitse haluamasi tili. Ja kun saat tämän ilmoituksen, tiedät, että Google-tilisi on onnistuneesti linkitetty OpenMetsään. Tämän jälkeen voit luoda uuden artikkelin OpenMetsä-portaaliin. Huomioithan, että artikkelin nimen eteen tulee laittaa osoite Google dokumentti kaksoispiste, jonka jälkeen annetaan artikkelille nimi. Luo. Poistetaan olemassa oleva teksti ja lisätään Google Docs-upotuskoodi. Myös tämä koodi löytyy videon alapuolelta, mutta huomaathan, että sen alusta ja lopusta on poistettu hakasulkeet, koska YouTube ei niitä hyväksy. Kun sinulla on upotuskoodi tekstikentässä, mene haluamaasi Google-dokumenttiin ja sen jakoasetuksiin. Tässä vaiheessa on hyvä tarkistaa, että olet rastittanut haluamasi jakoasetukset. Minä haluan, että kaikki, joilla on linkki sivuun, voivat muokata dokumenttia. Dokumentin voi myös jakaa Google-osoitteille, aivan kuten dokumentit yleensä. Kopioi Google-dokumentin osoitelinkki. Siirry OpenMetsään ja liitä Google-dokumentin jako-osoite upotuskoodin tähän kohtaan. Tämän jälkeen tallennetaan sivu. Nyt dokumentti on valmis yhteiskirjoitukseen ja käyttäytyy aivan kuten Google-dokumentti. Mikäli sinulla on lisää kysymyksiä, ota yhteyttä saara.nissinen@uef.fi.